Ja ollaan inhimillisiä ihmisiä ja kaikkia voi sattua. Ja tuossa mitä minä sanoin jo Jussiksi, Mikko, kun Mikko isä on Jussi, jonka kanssa minä olen myös tehnyt yhteistyötä. Ja aikoinaan sisälähetyspuolella oltiin, näkövammaistyötä tehtiin, niin silloin oli paljon meillä yhteistä. Niin Vehmersalmella tosiaan meillä on siinä salin kiinteistön päädyssä on se vuokrahuone, jonne mahtuu noin 340 henkeä parhaimmillaan. Ja siinä on Jumalan sanaa julistettu tosi niukoilla porukoilla. Ja se, mikä on ollut suuri iloaihe meillä nyt viime aikoina, on se, että siinä on paljon käynyt meillä nuoria, semmoisia yläastepoikia. Ensin pääasiassa poikia, mutta nyt muun muassa viime perjantaina siellä nyt oli sitten jo tyttöjäkin. Ja tuo vaimohan se ei kerkiä yhtään saarnaa kuunnella, kun se siellä koittaa niihin nuorten kanssa olla ja keskustella näistä hengellisistä asioista. Ja siellä joku niistä nuorista on antanut elämässä myös Jeesuksen. Ja se on ollut kyllä aivan erikoista. Ja niin kuin tuossa vaimon kanssa yksiltä just keskusteltiin, että tärkeintä on, että ne nuoret huomaa, että joku ihminen välittää heistä, koska on niin paljon semmoisia, joista tuntuu, että kukaan ei välitä. Ja sitä me on pyritty siinä tekemään. Mikko antoi niin lavea aiheen mulle, että minä ajattelin, että kai se on koko Raamattu sitten puhuttava tänä iltana. Oliko se niin kuin, että hengessä? Se on vähän niin kuin vaikea sanoa, että mitähän kaikkea se sisältäisi. Mutta joka tapauksessa 5. Mooseksen kirjassa 34:7 sanotaan Mooseksesta, että kun hän oli 120-vuotias, niin hänellä oli tarkka näkö ja voimat tallella. 120-vuotiaalla Mooseksella tarkka näkö ja voimat tallella. Mullakin jo täytyy olla näitä näköelinten vahvistuslaitteita ja voimattakin on välillä vähissä, mutta kaikki johtui vain siitä, että Jumala oli tuon miehen voidellut tehtävänsä, eikä siellä silloin voimat vähentynyt eikä näkö heikentynyt. Ja kun pyhästä hengestä puhutaan, niin itse asiassa minä haluaisin niin kuin tuoda tänä iltana esille kaksi asiaa. Enistäänkin sen, että millä tavalla Jumala on koko tämän pelastussuunnitelman aikana käyttänyt ihmisiä pyhän hengen voiman avulla. Ja se, mitä Mikko sanoi, että meidän pitäisi niin kuin rohkeasti pyytää armolahjoja, käyttää niitä, mitä meillä on. Jos meillä on joku lahja, niin rohkeasti käyttää, koska eihän siinä käy kuinkaan, jos rukoilet vaikka sairaan puolesta ja sairas ei parane. Siinä on kuitenkin täyttänyt sen tehtävän, minkä Jumala on antanut meille, että parantakaa sairaita. Ja meillä kun ei ole, vaikka minä olen sairaanhoitaja, niin en minä pysty parantamaan sairaita, eikä edes paras lääkärikään pysty parantamaan sairaita. Kyllä se Jumalan työ lopulta on, joka siinä tapahtuu. Ajatelkaa kirurgia, kun hän vetää kunnon maha auki ja poistelee sieltä vähän enimpiä kaluja sisältä. Sitten on tursi sen kiinni, niin eihän se lääkäri paranna sitä haavaa, vaan Jumalahan sen parantaa, ei siihen ole oikeastaan parannuskonstia. Jumala on vaan tehnyt tämän meidän koneiston semmoiseksi ihmeelliseksi, että siellä haavatkin paranee, halleluja. Ja Jeesus voi parantaa sitten tietysti vielä yliluonnollisella tavalla kaikenlaisista sairauksista. Ja nyt kun siellä erämaassa, kun oli Israelin kansa, ja sitten Mooses sai Jumalalta, arkkitehdiltä piirustukset, että piti ilmestysmaja rakentaa. Niin ajatelkaa, joskus luette oikein ajatuksella, minkälainen oli ilmestysmaja kaiken kaikkineen. Kuinka se oli mahdollista siellä keskellä erämaata rakentaa sellainen tekele? Se oli mahtava tekele. Siinä oli vain yksi asia, mikä auttoi, että pystyivät rakentamaan. Ja kun Jumala vielä sanoi, että täytyy tehdä juuri sen kaavan mukaan, minkä hän on heille antanut. Ja Jumala antoi siellä muutamalle israelilaiselle antoi viisauden ja ymmärryksen ja kyvyn, että he pystyivät rakentamaan niissä olosuhteissa. Se ei ollut ihmisistä, vaan se oli Jumalasta, että Jumala antoi sen viisauden. Ja sitten siellä erämaan keskellä, siellä niitä Jumalan ihmeitä hän tapahtui koko ajan,
Mutta sitten oli eräs tapaus, 4. Mooseksen kirja 11.25, missä 70 vanhinta täyttyi pyhällä hengellä. Eli ei se helluntai ihan semmoinen niin kuin ensimmäinen kerta ollut, kun joku joukko täyttyi pyhällä hengellä, vaan siellä täyttyi 70 vanhinta pyhällä hengellä. Ja kuinka ollakaan nämä oli kutsuttu, nämä 70 sinne Jumalan kasvojen eteen, että he täyttyisivät siellä hengellä, mutta siellä oli kaksi miestä sitten, oli sen verran veltoja Herran työssä, että he olivat jääneet makoilemaan telttaansa. Ja kun he siellä teltassa olivat, niin hekin täyttyivät pyhällä hengellä. Ja silloin me huomaamme ensimmäisen asian, mikä on, kun me ollaan pyhässä hengessä ja voitelussa, heti löytyy ihmisiä, jotka sanovat, että pysäyttäkää tuo ihminen, pysäyttäkää tuo, tuo ei ole oikeaa, se on menestysteologia tai jotain muuta. Ja niinpä sielläkin tuli Moosekselle sanoa, että käske heidän lopettaa. Niin mikä oli Mooseksen vastaus? Kumpa koko Herran kansa olisi profeettoja ja Herra antaisi henkensä tulla heidän päälleen, halleluja. Tämä on varmasti meidänkin rukous, että kumpa koko Herran kansa olisi todellakin Jumalan pyhän hengen voitelemia, jolloin Jumala saisi tehdä heikonkin ihmisen kautta työtä. Mehän ollaan kuitenkin kaikki vajavaisia joka tapauksessa, mutta pyhä henki voi meille antaa sitä viisautta. Ja no, sitten kun tullaan siihen aikaan, kun oli Israelin kanssa keskellä tuomareita, sehän oli onnetonta aikaa, sitten sanotaan, että kaikki tekivät sitä, mikä omasta mielestä oli oikein. Ihan niin kuin tänä päivänä Suomessa on hyvin paljon samanlainen henki, että jokainen tekee sitä, mikä on omasta mielestään oikein, ja siinä tulee tehtyä aika paljon väärin. Ja tuomarien kirjasta esimerkiksi semmoinen, minä voisin ottaa tuon tuomarin kirja 6 ja 15, siinähän itse asiassa kaikki tuomarit tulivat voidelluiksi ylhäältä ja sen tähden he pystyivät sitten auttamaan Israelin kansaa. 6 ja 15. Puhutaan Gideonista. Ja itse asiassa tuossa jakeessa 14 Gideon saa toimiksiannon. Herra kääntyi hänen puoleensa ja sanoi, mene tässä voimassasi ja vapauta Israeli Midianin vallasta, minä lähetän juuri sinut. Monta kertaa meistä tuntuu, ja me sanotaan, että enhän minä, että ei mulla ole niinku voimaa siihen asiaan. Jos joku sairas tulee ja sanoo, että rukoile minun puolesta, niin eihän minusta ole. Ja niin sanoi Gideonkin. Hän vastasi hänelle, minäkö Herra, millä minä vapautan Israelin? Ja meidän inhimillinen näkökykymme sulkee Jumalan ulkopuolelle. Ja kuitenkin meillä on aivan valtava mestari, mahtava auktoriteetti olemassa Kristuksessa, Jeesuksessa. Kun hän täyttää meidät hengillä, me ei kysellä, että millä voimalla minä sen teen, vaan me tiedetään, että tämä suunnattoman suuri voima asuu saviastioissa. Ja jos Jumala pääsee sen vapauttamaan, niin ihan sama, minkälainen sinä ihmisenä olet, koska sen tekee Jumalan voima, etkä sinä itse. Minun sukunihan on vähäisin Manassessa, minä olen nuorin isäni perheessä. Herra sanoi hänelle, koska minä olen sinun kanssasi, sinä voitat midianiliset kuin yhden miehen, halleluja. Oli mahtava lupaus ja siihen täytyi tarttua Gideonin. Sitten jakeessa 34 sanotaan, silloin Herran henki puki Gideonin voimalla, Gideon puhalli Sofar-torven ja abieserilaiset kutsuttiin koolle seuraamaan häntä. Eli Herran henki tuli, hänet voideltiin siihen tehtävään, mihinkä Jumala oli hänet kutsunut. Sitten kun tuomarien ajat oli ohi, sitten tuli kuninkaiden aika. Siellä ensimmäisessä Samuelin kirjassa 10.10 kerrotaan, tai 10.1 kerrotaan, että Samuel voiteli Saulin kuninkaaksi. Ja siinä vaiheessa ei näyttänyt tapahtuneen yhtään sen kummempaa. Samuel vain teki sen, minkä Jumala oli kehottanut tekemään.
Mutta sitten Samuelin kirja 10:10 kerrotaan, silloin Jumalan henki tuli Saulin ylle ja Saul alkoi profetoida. Ja sitä vähän ihmeteltiin, että onko Saulkin, onko Kiisin poikakin siellä profeettojen joukossa. Eli Jumalan kuninkaat tarvitsivat Jumalan pyhän hengen voitelun, että he pystyivät suoriutumaan siitä tehtävästä, mihinkä heidät voideltiin. Kun Daavid tuli kuninkaaksi, hänetkin voideltiin. Mutta sitten Salomoa ei taittu voidella. En minä muista, voitelikko? Ei. Ei kukaan voidellut enää Salomoa, eikä siitä eteenpäin. Ai niin, voideltiin. Joo, Salomo vielä voideltiin, mutta sitten sen jälkeen ei voideltu kuninkaita. Ja siitä alkoi Israelin kansan alamäki, koska kuninkaat ei pystyneet enää sitten hoitamaan sitä tehtävänsä. Mutta sitten tuli profeetat. Hesekiel 2.2 sanoi, että minun tuli henki, joka nosti minut jaloilleen. Tämä on minun semmoinen lempipaikka, kun minä en ole niin hirmu innokas kaatumaan, jos ei kerran Jumalan pyhä henki kaada, niin minä aina sanon, että Jumala on minua niin kuin pitänyt pystyssä, että minä olen saanut olla jaloillani. Ei tarvitse kaatua. Kaatumiseen, jos lähdetään etsimään, niin voi olla, että pyhä henkeä ei löydetä. Mutta joskus Jumala henki on. Minä olen yhdessä kokouksessa ollut sillä tavalla, että olin semmoisessa rukousjonossa ja sinne, missä se pastori oli, niin sinne oli matkaa vaikka kuinka paljon, niin koko ajan tuntui, että jalat on ihan hyytelö, vaikka en minä niin kuin mitenkään muuten niin kuin ollut siinä kokouksessa kokenut mitään hirvittävän suurta pyhän hengen voimaa, mutta siellä ihmiset tosiaan kaatuvat ja oli lähellä minäkin kaatua, mutta silloinkin Jumala piti minut pystyssä tai minä itse pidin, en tiedä kumpiko oli. mutta se, että nämä profeetat oli myös Jumalan voitelemia. Ja ajatelkaa, kuka teistä ajattelisi, että minäpä lähden pitämään herätyskokouksen tuonne hautuu maalle, kun siellä on niin tavattoman hiljasta, ei siellä kuulu ylistyslauluja eikä mitään. Mutta Jumala pani Hesekielin hautuu maalle profetoimaan. Hän profetoi kuiville luille. Ja kuivat luut lähtivät kulkemaan siellä erämaassa ja lopulta niihin tuli sitten jänteet ja lihat ja ne nousivat sieltä, sillä hänellä oli sellainen Jumalan voitelu, että hän pystyi siihen, eihän Hesekiel itse olisi voinut sitä tehdä, eikä yksikään ihminen, mutta niin vain kuivat luut lähtivät liikenteeseen. Sitten tulee Joel, jossa on sitten valtava ennustus, profeetallinen ilmoitus, että hän vuodattaa Jumala vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle, Joel 3.1. Ja tätä varmasti odotettiin, että koska on se päivä, kun Jumala vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Ja sitä saatiinkin odotella sitten jonkun aikaa, kun Jeesus syntyi tänne maailmaan, niin me keskitytään ainakin helluntalaisina hyvin, hyvin voimakkaasti siihen, että helluntaina vuodatettiin henki. Se on ihan totta, että vuodatettiin ja tämä lupaus täyttyi. Mutta ennen sitä, mitä tapahtui, kannattaa ehkä niin kuin voi vähän romuttaa niitä käsityksiä siitä, että millä tavalla me täytytään pyhällä hengellä. Nimittäin kun lähdetään Luukkaan evankeliumin ensimmäisestä luvusta, niin jakeessa 15 sanotaan, sillä hän on oleva suuri Herra edessä, viiniä väkijuomaa hän ei juo. Hänet on täytetty pyhällä hengellä jo äitinsä kohdussa. Halleluja. Ajatelkaa, äitinsä kohdussa täytetty pyhällä hengellä. Eli jos sinun käsityksesi on se, että pitää tulla uskon ja käydä kasteella, niin kyllähän se tietysti vedessä siellä oli ja ihan upotuskasteessa, mutta siellä hänet täytettiin pyhällä hengellä. Ensimmäinen Luukas 1.35 sanotaan, että katson sieltä, mitä siellä sanotaan, 1.35. Enkeli vastasi hänelle, pyhä henki tulee päällesi ja korkeimman voima varjoaa sinut. Siksi myös sitä pyhää, joka syntyy, kutsutaan Jumalan pojaksi. Eli myös Maria täyttyi pyhällä hengellä ja hänessä poika, hän oli Jeesus Kristus ja häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Sitten Luukas 1.41,
Edelleen sanotaan, että kun Elisabet kuuli Marian tervehdyksen, hypähti lapsi hänen kohdussaan ja Elisabet täyttyi pyhällä hengellä. Ajatelkaa, mikä pyhän hengen tulitus oli siinä vaiheessa, kun Jeesus oli tulossa maailmaan. Valtava semmoinen ryöpsähdys. Oli odotettu, Malakia oli viimeinen profeetta ja sen jälkeen oli eletty todella hiljaista aikaa. Ei kuulunut Jumalan puolelta mitään. Siellä vaan sodittiin niiden pyhien paikkojen puolesta Israelissa. Mutta sitten kun alkoi tapahtua, kun Jeesus oli tulossa maailmaan, niin jo pyhä henki alkoi toimia. Luukas 1.67 sanotaan, Sakarias, lapsen isä, täyttyi pyhällä hengellä ja hän profetoi. Halleluja! Ei kun pyhä hengen voima vaan lisääntyi koko ajan ja tuntui, että jokainen täyttyi pyhällä hengellä. Sitten toinen luku ja 25. jae, siellä sanotaan, että Jerusalemissa oli mies, jonka nimi oli Simeon. Tämä mies oli hurskas ja Jumalaa pelkäävänen. Hän odotti Israelin lohdutusta ja pyhä henki oli hänen päällään. Pyhä henki oli ilmoittanut hänelle, ettei hän näe kuolemaa ennen kuin on nähnyt Herran voidellun. Hän tuli hengen vaikutuksesta temppeliin, kunnia Jumalalle. Näin Jumalan henki toimi tämänkin Simeonin kautta ja hän tuli todistamaan Jeesuksen Kristuksen tuloa maailmaan. Pyhä henki oli hänen päällään. Pyhän hengen vaikutuksesta hän tuli sinne temppeliin. Pyhä henki ilmoitti hänelle. Jumalan pyhä henki puhuu muuten edelleen tänäkin päivänä. Jos minä muistan, niin minä palaan tähän aiheeseen vielä saarnan lopulla. En tiedä, muistanko enää sitä. No sitten Luukas 3 ja 22. 3 ja 22. Ja pyhä henki laskeutui hänen päälleen ruumiillisessa muodossa kuin kyyhkynen, ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Kun Jeesus oli kasteella, nähdään pyhä henki ruumiillisessa muodossa. Ja nyt jo tähän mennessä, jos ajatellaan näitä pyhän hengen ilmentymiä, niin ne on kaikki erilaisia. Ei voida niin kuin sanoa, että näin tai näin kun teet, niin varmasti täytyt pyhällä hengellä. Tai voidaan sanoa, mutta se ei toimi. Vaan se on meidän odotuksessa. Odotetaanko me pyhää henkeä? 4. luvun 1. jakeessa sanotaan, että täynnä pyhää henkeä Jeesus palasi Jordanilta. Henki kuljetti häntä autiolle seudulle. Eli hän oli, kun oli käynyt kasteella, niin sen jälkeen hän oli täynnä pyhää henkeä. Tänäkin päivänä monta kertaa käy niin, että kun ihminen menee kasteelle, hän täyttyy myös pyhällä hengellä samalla. Koska se on myös osoitus siitä, että on tosissaan, on päättänyt seurata Jeesusta hänen opissa ja ohjeissa. Mutta sitten kun Jeesus oli siellä kiusattavana ensin, niin kun hän luvussa 4.14, kun hän palaa sieltä, niin sanotaan, että hän palaa hengen voimassa. Hetkinen, 4.14. Jeesus palasi hengen voimassa Galilean ja hänen maineensa levisi kaikkialle ympäristöön. Että ei vain ollut täytetty hengellä, vaan oli myös hengen voimassa. Ja tässä on muuten yksi sellainen asia, jota jos minä osaisin, niin minä kertoisin teille, mutta kun minä en osaa kertoa sitä oikein, mutta sanon sen nyt tässä vaiheessa, että kun ihminen syntyy uudesti ylhäältä, niin häneen tulee pyhä henki hänen sisimpäänsä, ja hänellä on hengen voima silloin mukana, se on tässä saviastiassa, näin Raamattu sanoo. Mutta sitten kun Jumala kastaa hänet pyhällä hengellä, niin sitten tulee, taikka sanoo, että siis on täynnä pyhää henkeä, kun hän uudesti syntyy. Mutta sitten kun Jumala kastaa pyhällä hengellä, niin hänellä on hengen voima. Siinä on niin kuin pikkuinen ero siinä kuitenkin. Halleluja. Mutta sitten Luukas 10. Mennään Luukas 10. Tämä on kaikki niin kuin tämmöistä taustatietoa, sitten mulla on saarna lopuksi. 10 ja 9 sanotaan, että Jeesus sanoi opetuslapsille, parantakaa siellä olevat sairaat ja julistakaa, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ja sitten 19 jakeessa, katsokaa, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään teitä vahingoita. Älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaisia, vaan iloitkaa siitä,
että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Eli Jumala, Jeesus Kristus antoi vallan tehdä näitä asioita. Ja kuitenkin kaiken sen keskellä täytyy muistaa, että kaikkein tärkein asia on, että sinä olet uskossa Herraan Jeesukseen Kristukseen, että sinun nimesi on kirjoitettuna taivaan valtakunnan kirjoihin. Ja itse asiassa se, mistä opetuslapset oli aivan innoissaan, kun sairaat parani ja niin poispäin. Ja Jeesus varmaan näki sen, että voi siirtyä helposti niin kuin siitä ydinasiasta syrjään, kun kuvittelee, että me ollaan tässä nyt jotakin. Se on niin kuin se, tuo Manninen aikoinaan kertoi sellaisen, kun oli käki poikue ja sitten tikka poikue ja se viimeisen tikan poikainen uskaltautui lentoon ja lähti koputtelemaan jotain ison hongan kylkeä sitten sinne ja kuinka ollakaan salama iski siihen puuhun ja se puu meni kahtia. Ja tikan poika röyhisti rintansa, että olipa poveria minun nokas. Ja me ollaan valitettavasti, me ajatellaan myös näin monta kertaa, että olipas poveria, jos alkaa tapahtua ihmeitä. Mutta se on Jumalan voima, mikä tekee niitä ihmeitä. Sitten Luukkaan evankeliumi, minä tämän nyt otin niin kuin Luukkaan evankeliumin näkökulmasta tästä Pyhästä Hengestä tämmöisen läpileikkauksen, niin siellä sitten 24 ja 49, Jeesus sanoo, minä lähetän teille sen, minkä minun isäni on luvannut. Mutta pysykää te tässä kaupungissa, kunnes teidät puetaan voimalla korkeudesta. Eli lähtiessään Jeesus antoi sen lupauksen, että teidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja mikä ei ole niin raskasta työtä kuin se, että pitää odottaa. Odottaa ja odottaa. Aina odotetaan, että koska tapahtuu. Mutta jos luette esimerkiksi Daavidin psalmeja, niin siellä toistuu jatkuvasti se, kuinka David odotti. Aina odotti. Ja oli väkevä mies. Kyllä meidänkin pitäisi odottaa. Odottaa sitä Jumalan kasvojen edessä, että hän saisi puhua meille, hän saisi täyttää meitä. Ja hän myös pitää lupauksensa. Sitten tullaankin, sitten Luukkaan evankeliumi ihan jatkuu täällä apostolien teoissa, niin siellä tullaan sitten siihen hetkeen, kun apostolien 2 ja 4, siellä sanotaan, että kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen, Jeesus siis käski sanoa, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä. Pian näiden päivien jälkeen. Ja sitten apostolit 2 ja 4, siellä sitten sanotaan, että, tai luen tuosta ensimmäistä jakeesta lähtien. Oli siis helluntaipäivä. Kun se helluntaipäivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulen puuska, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat, laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he täyttyivät kaikki Pyhällä Hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Amen. Halleluja. Nyt nähdään tässä tämä Jumalan valtava suunnitelma. Jo Mooses siellä erämaassa sanoi, että kumpa kaikki olisivat, profetoisivat, kumpa kaikkien päälle henki laskettaisiin. Joel sanoi, että eränä päivänä henki lasketaan kaikin lihan päälle. Ja nyt tämä profeetallinen sana oli toteutunut tässä kohdassa. Ja he täyttyivät kaikki Pyhällä Hengellä. Ja kun siellä sitten kansa ihmetteli, että mitähän ihmettä tässä oikein tapahtuu, niin
Pietari sitten vastaa 2 ja 16. Niin, 15 ja 16 Pietari, kun siinä epäiltiin vähän, että tämä porukka on kännis. Ja Pietari sanoi, että ei nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette. Onhan nyt vasta päivän 3. tunti. Vaan tämä on sitä, mistä on puhuttu profeetta Joelin kautta. Pietari ei sano, että tämä on se, mitä profeetta Joelin kautta oli puhuttu, vaan tämä on sitä, mistä on puhuttu profeetta Joelin kautta. Eli se oli vasta alku sille, mitä Jumala oli luvannut. Se oli alku siitä ja profetian toteutuminen, että jokainen uskovainen voisi samalla tavalla kokea sen Jumalan pyhän hengen kasteen, kun silloin ensimmäisenä helluntaina nämä opetuslapset kokivat sen. Ja toisen luvun 38 jakeessa Pietari hiukan kuitenkin tarkentaa. Pietari oli ilmeisesti niin palavassa vireissä silloin, kun hän puhui tätä, että tulikohan yli sanoja, niin hän korjaa sitten täällä tai tarkentaa itse asiassa, mitä se tarkoittaa, niin hän vastaa. Kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen. Eli se, että se on kaiken lihan päällä, koskettaa ennen kaikkea niitä, jotka ovat kääntyneet, jotka ovat ottaneet kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen, ja he kuuluvat siihen joukkoon, jonka päällä Jumalan pyhä henki lepää. Minä luulen, että tekin olette vissiin kaikki uskossa. Ajatelkaa, Jumalan pyhä henki lepää täällä meidän päällä. Tällainen voima, joka voi saada ihmeitä aikaiseksi, parantaa sairaita, täyttää pyhällä hengellä, ajaa ulos riivaajia. Halleluja, hän lepää meidän päällämme. Uskotko sinä sen? Uskommeko siihen todellakin, että Jumalan pyhä henki on meidän kanssamme ja lepää meidän päällämme? Kuulkaa, minä olen monta kertaa murehtunut ja murehdin edelleen ja minusta on tullut niin ulkokultainen saarnamies, että ei pitäisi pyhästä hengistä puhua. Nimittäin kun eräänäkin päivänä tuolla marketista tuli semmoinen keski-ikäinen nainen ja hän käveli erittäin huonon näköisesti, varmasti oli kipua ja mitä hän kaikkea olikin. Ja aivan selvän kehotuksen sain siinä, että rukoile tuo ihmisen puolesta. Ventovieras nainen, enkä mä nyt mene rukoilemaan hänen puolestaan. Mutta kuulkaa, jos silloin joku sairastaa ja tulee, varsinkin kun tulee valittamaan sairautta, kannattaa heti rukoilla hänen puolestaan, niin ei tarvitse pitkää valitusta kuulla. Vaikka hän ei parantuisikaan, niin eihän kehtaa tulla uudestaan valittamaan, että kun on sairas. Halleluja. Mutta tämä on Jumalan lupas. Nyt kun Jeesus sanoo, että hän ei tullut tänne, hän ei tuomitse teitä, vaan se sana, jonka minä olen puhunut, se tuomitsee teidät. Jos me jätämme tällaisia asioita käyttämättä, tarttumatta Jumalan lupauksiin, niin me viimeisenä päivänä ollaan Jumalan kasvojen edessä siellä ja se sana tuomitsee meidät, että me emme tartu niihin lupauksiin, jotka Jumala on antanut. Eihän ne Jumala huvikseen niitä lupauksia meille antanut. Onkohan minä kohta pääsin saarnan alkuun. Ja nyt tulee sitten se mielenkiintoinen asia tässä, kun nyt oli kaikki kastettu pyhällä hengellä. Niin miten se jatko lähti siitä kehittymään? Eli enistänkin opetuslapset, he täyttyivät kerta toisensa jälkeen pyhällä hengellä. Nyt on meissä helluntalaisissakin niitä, jotka muistelee, että silloin, olikohan se nyt 48, kun minä täytyin pyhällä hengellä. Niin se voi olla pikkusen haalistunut jo se kuva, mutta sen sijaan opetuslapset, kun täyttyivät hengellä, ne välittömästi alkoi rukoilla, että uutta pyhää henkeä ja lisää voimaa ja niin poispäin. Eli se on semmoinen jatkuva prosessi meidän elämässämme, että Herra täyttää meitä hengellään. Ja sitten apostolien 8.17 oltiin Samariassa. Kuka siellä oli puhumassa? 8. luku pitää tarkistaa, kun en muista. Filippos oli Samariassa. Hän oli väkevä veli ja siellä tuli ihmisiä uskoon tuolla Samariassa. Ja oli vain yksi ongelma. Kuka ei täyttynyt pyhällä hengellä? Ja sitten piti tulla apostolien sinne paikalle. Ja tämä on se perinteinen tapa, niin kuin me uskot, että näin se tapahtuu, miten me täytytään pyhällä hengellä. Apostolit panivat kätensä heidän päälleen ja he saivat pyhän hengen.
Tämä on ihan ok, näinhän se menee. Mutta sitten apostolien teot 10.44 kerrotaan Korneliuksesta, sadan päämiehestä, joka oli tullut Jumalan tuntoon, halusi tietää tarkemmin siitä tiestä, oli jo ennestään hurskas mies, mutta ei ollut vielä uskossa. Ja Pietari menee sitten julistamaan sinne Jumalan sanaa siihen Korneliuksen kotiin. Ja siellä on kyllä mielenkiintoista, että siellä sanoo, että kaikki odottivat, mitä Jumala puhuu tämän Pietarin kautta. Heillä oli sydän avoinna sille, mitä Jumala puhuisi. Ja kesken saarnan kaikki täyttyivät pyhällä hengellä. Yksikään ei ollut vielä lukenut syntisen rukousta, yksikään ei ollut käynyt kasteella. He olivat kaikki pakanoita ja kaikki täyttyivät hengellä, halleluja. Oliko jossakin joku kaava mennyt nyt sekaisin? Eivät. Kyllä se näin on, että Jumala voi niin monella tavalla kohdata pyhän henkensä kautta ja kastaa meitä. No sitten apostolien 19 ja 2 siellä Efesossa, siellä oli erikoinen tilanne, kun siellä oli uskovaisten seurakunta ja kukaan ei ollut edes kuullut pyhästä hengestä. Kuinka se on mahdollista? Se on sillä tavalla niin kuin Suomessakin, että Suomessakin kasvatetaan kristittyjä. Ei tarvitse uudesti syntyä ylhäältä, vaan kasvatetaan, pannaan sanoja suuhun ja mieleen ja kieleen. Ei tarvitse olla uudesti syntynyt ihmisen, on kasvatettuja kristittyjä, joilta puuttuu kokonaan pyhän hengen läsnäolo. Ja samanlainen Efesossa ilmeisesti oli tämä tilanne, ja Paavalihan oli varsin ihmeissään siitä, ja hän alkoi rukoilla näiden ihmisten puolesta ja kätten päälle panemisen kautta, ja he saivat pyhän hengen. Kuten huomaatte, niin ei ollut mitään tarkkaa kaavaa, millä tavalla pyhä henki oikeastaan toimi siellä. Ja nyt kun mä oon tässä Luukkaan johdatuksessa niin kuin ollut, niin muutama sana Johanneksen evankeliumin. Se on nimittäin aivan toisella tavalla käsittelee pyhä henkeä. Ja se käsittelee enistäkin sitä, että mikä on pyhän hengen työ maailmassa. Mitä se saa siellä aikaan. Ja sitten mitä pyhä henki saa opetuslasten elämässä, se niin kuin meidän sisäisessä ihmisessä. Ja sitten mikä se on se hengen vaikutus meidän suhteessamme Kristukseen. Siellä ei puhuta niinkään tämmöisistä karismaattisista ilmiöistä, mutta kuinka tärkeää on myös se, mitä Johanneksen evankeliumissa puhutaan pyhästä hengestä. Että se pyhä henki vaikuttaa meidän elämässämme. Että me voimme kuolettaa kaikki lihan teot pyhän hengen voimassa. Ajatelkaa, Jeesus Kristuskin antoi henkensä ristillä pyhän hengen voimassa. Ei edes Jeesus olisi voinut tehdä sitä. Me tarvitaan pyhän hengen voimaa siihen, että me kasvetaan kristittyinä ja että se hengen opetus on lähtöisin Jeesukselta. Halleluja. Mutta Luukas painottaa pyhän hengen karismaattista toimintaa, sitä, että miten Jumalan voima ilmenee karismaattisina ilmiöinä. Ja siellä on sellaisia ilmiöitä, kun että henki tuli tai antoi henkeä tai täyttyy hengellä, täynnä pyhää henkeä, pyhän hengen voimassa, kastoi pyhässä hengessä, henki puki voimalla. Kaikki nämä on niin kuin kuvausta siitä, miten Jumalan pyhä henki kastaa ihmisiä. Lupas pyhän hengen karismaattisesta toiminnasta on annettu lopun ajan seurakunnan. Eli siinä mielessä hellunta on äärettömän tärkeä juhla ja käännekohta koko Jumalan suunnitelmassa. Koska silloin, kun seurakunta täytettiin pyhällä hengellä, niin samalla se koko seurakunta sai sen saman voiman. Kaikilla oli samat mahdollisuudet olla väkeviä Jumala-ihmisiä. Ja lupaus koskee jokaista uskovaa tänäkin päivänä. Onhan niitä sellaisia saarnaajia ja pappeja, jotka puhuu siitä, että se oli silloin aikanaan. Mutta se on silloin nyt myös. Halleluja. Ei vain silloin aikanaan. Ja edelleenkin se lupaus koskee jokaista. Vauvasta vaariin, niin kuin luettiin, että jopa äidin kohdussa täyttyi pyhällä hengellä, ja sitten siellä oli Jerusalemin temppelissä mies, joka oli vanha mies, ja oli siellä vielä vanhempi nainen, joka oli siellä se joku profeetta siellä. Eli ei ole minkäänlaista ikärajaa, että
Vaikka kuinka nuoriakin sattuu olemaan joukossa, niin kannattaa rukoilla heidän puolestaan, että he saisivat Pyhän Hengen voiman jo ihan pienenä lapsena. Se on ihan täysin mahdollista. Ja se, että kun Pyhän Hengen kaste, mikä sen merkitys on, niin Pyhän Hengen kasteeseen liittyy aina joku toimeksianto. Ei se tule sillä tavalla, että olisi mukavampi käydä ongella, kun olisi oikein Pyhän Hengen voimassa. Vaikka kyllä eilispäivänä tuntui siltä, että olisi pitänyt olla vähän enemmän Pyhän Hengen voimaa. Minä sanoin vaimolle, kun minun piti kissalle käydä hakemassa joku hauki, että saadaan haukifilettä kissalle, niin minä sanoin, että 1 promillen tehokkuus, 1000 heittoa ja 1 hauki. No, se on se aika hyvin. Mutta todellakin, että se Pyhän Henki, siihen liittyy aina toimiksianto. Todistaa tai profetoida tai jotain muuta vastaavaa. Kun Mooses oli siellä palavan pensaan äärellä, niin ei hän kovin pitkään saanut iloitella siitä hienosta liekistä sieltä, vaan sieltä tuli toimeksianto, että sinä viet nyt tuo Israelin kansan pois sieltä Egyptistä. Halleluja. Ja samalla tavalla, kun sinä täytyt Pyhällä Hengellä, kun Jumala kastaa sinut Pyhällä Hengellä, niin sulle saattaa tulla joku sellainen, mitä et ole tullut ajatelleeksikaan, koska se Pyhä Henki ohjaa sinun elämää niin, että siellä sinä voisit löytää aivan uuden alueen elämässä ja seurakunnan palvelemisessa. Ja se, että kun siitä aina puhutaan siitä, että mikä merkki on siitä, että on Pyhällä Hengellä täyttynyt, niin sehän on ihan perinteistä, kielillä täytyy puhua. Vaikka ei osaisi mitään kieltä, niin on kuitenkin jotain kieltä puhuttava. Mutta näissä edellisissä esimerkkeissä ei kyllä sanota näin, vaan siellä voi tulla todellakin, tuolla Raamattuopistolla täytyy yksi lähes minun ikäinen mies Pyhällä Hengellä, niin hän alkoi ensimmäiseksi profetoida. Ei hän puhunut kielillä, mutta hän profetoi. Ja kaikki lisäksi profetoi silleen, että se viikon päästä nähtiin se, että ne toteutuu myös, mitä hän profetoi. Halleluja. On se väkevä. Ja kaveri, jonka piti mennä leikkaukseen, niin sillä oli semmoinen ihme patti tuolla hartiassa. Ja sillä oli seuraavalla viikolla aika leikkaukseen. Ja hän profetoi siinä, että sitä leikkausta ei tarvitse tehdä. Ja niinhän se meni sinne lääkäriin ja lääkärille ihmetellyt, että missä se patti on, ei täällä ole mitään pattia, ei tätä kannata leikellä. Eli tällä tavalla Jumala voi antaa sen merkin monella tavalla, ei välttämättä kielillä puhumisella, vaikkakin kielillä puhuminen liittyy usein siihen, niin kuin ensimmäisenä helluntanakin kaikki puhuivat kielillä. Mutta Pyhää Henkeä ei voi mitenkään laittaa mihinkään karsinaan, että juuri näin ja näin kun teet, niin okei, tämä menee oikein hyvin. Me ihmisinä, me alistutaan helposti inhimillisen näköalan talutusnuoraan. Meillä on jokaisella käsitys omasta itsestämme, mitä me voidaan tehdä ja mitä emme voi tehdä. Mooses palavan pensaan äärelläkin sanoi, että minulla on hidas puhe ja kankea kieli. Se ei olisi ollut mikään este. Mutta sen sijaan, kun hän tarvitsi sitten, Jumalan piti antaa sitten Aaron sille kaveriksi. Ja miten siinä kävikään? Se kaveri jo ensimmäisenä oli muuten sitten Moosesta vastaan aikanaan siellä erämaassa. Ja samoin Gideon. Hänkin katsoi, että kun hän on niin vähäinen, hän vähäisestä sukukunnasta. Mitätä ihminen? Mitenkä minä voisin tehdä sen? Ehkä sinullakin on sellainen, jos sulla on vielä huono itsetunto. Jos sinua on aina sanottu, että et sinä pysty siihen, etkä sinä kykene siihen. Äiti sanoo aina, että menehän pois, niin minä teen sen, kun ei sinusta ole siihen. Niin sinä ajattelet seurakunnassakin, että tuo Mikko sanoo, että menehän sinä, että minä tämä homma hoidan. Mutta onneksi Mikolla tuntuu olevan ihan erilainen näkökulma, että porukalla tämä homma hoidetaan. Eikä suinkaan silleen, että joku yksi tekee kaiken ja sitten loput kuuntelee ja kuolevat siihen kuuntelemiseen. Opetuslapset olivat lukittujen ovien takana, kun he pelkäsivät juutalaisia. Heillä ei ollut Herran pelkoa siinä vaiheessa. Mutta sitten kun Herran pelko tuli, niin he ei pelänneet enää juutalaisia, vaan sanoi, että tehän tapoitte pyhään ja vanhurskaan. Hallelujaa. Kyllä se on jotenkin, siinä on vähän eroa. Ja sitten se, että seurakunnassa ei ole ikärasismia. Sitähän on nyt kaikkialla muualla aina puhuta, milloin on mitäänkin rasismia olemassa. Mutta ikärasismia ei ainakaan ole varmasti, eikä mitään muutakaan seurakunnassa. Eli
Se on ihan sama, minkä ikäinen sinä olet, niin sinä olet aivan yhtä arvokas seurakunnan työn rakentamisessa. Amen. Että jos sinä haluat rakentaa seurakuntaa, sulla on aivan varmasti joku tehtävä, millä sinä voit sen tehdä. Ja aina sanotaan, että jos et muuta tee, niin rukoile. Okei. Tiedättekö, että rukoileminen on kaikkein raskainta hommaa. Jos meissä olisi enemmän niitä, jotka jaksettaisiin rukoilla edes pari tuntia päivässä ja odottaa Herraa, niin tiedän, vaikka meillä olisi enempi ihmisiä, jotka on todellakin Jumalan voitelemia. Nimittäin tämä maailma tarvitsee Jumalan voitelemia ihmisiä. Tämä tarvitsee uusia paavoruotsalaisia, ei Juhani Ruotsalainen, paavoruotsalaisia. Tai Lars Levi Lestadoksia, tai Abraham Akreniuksia. Miehiä, jotka väkevästi julistivat Jumalan sanaa ja toivat esille kaiken maailman synnin pesät ja kaiken sen jumalattomuuden, mikä oli maailmassa. He julistivat Jumalaa, joka on pyhä Jumala, ja myös pyhän Jumalan tuomiota. Että ei ole pelkästään rakastava Jumala, joka toivoo, että me vaan leikkisimme oikein varovasti täällä seurakunnassa ja pysymme seinien sisäpuolella, ettei vaan kukaan kuule, mitä siellä tapahtuu. Vaan meidän Herramme Jeesus Kristus, hän on todellakin antanut meille sanan ja lupauksia. Hän on luvannut muun muassa sillä tavalla, että ei oppilas ole opettajansa suurempi. Jos he ovat vainonneet minua, niin ne vainoavat myös teitä. Eikö ole hyvä lupaus? Eli vainot kohtaavat myös meitä. Ja kyllähän sitä tapahtuu. Ei kovin verisiä nämä vainot täällä Suomessa ole. Mutta siihen sitten jatkuu se lupaus. Siellä sanotaan, että kun he ovat kuulleet minua, niin he kuulevat myös teitä. Sen tähden meidän on niin tärkeää puhua ulkopuolella siitä, että mitä Jumala on Raamatussa luvannut, mitä hän on tehnyt minun elämässä, niin että se sanoma menisi eteenpäin. Koska tämäkin on Jumalan lupaus. Joskus tuntuu itsestäkin se, että kannattaako tästä nyt puhua, kun ei ne kuitenkaan kuuntele eikä välitä, pitävät vaan täysin jaaholakkina. Ja sitä vähän sitä onkin jonkun verran, mutta meidän täytyy tarttua lupauksista kiinni, niistä hyvistä lupauksista, mitä Raamatussa on. Otetaan 4. Mooseksen kirja, kolmas luku ja sieltä jäi 7. No ei se kyllä, se on 4. Mooseksen kirja 3. luku. 4. Mooseksen kirja 3. luku. Mulla oli itsellään 3. luku. En tiedä. 4. Mooses 3 ja... Ei se nyt sattunut. Mun täytyy ehtiä, se on ihan väärä luntti. Eli se on 4. Mooseksen kirja 32 ja 7. Miksi viette israelilaisilta halun mennä siihen maahan, jonka Herra on teille antanut? Mistä tässä oli kysymys? Se oli kysymys siitä, että kun oltiin tultu sitten siihen hetkeen, että oli aika astua Jordanin yli sieltä itäpuolelta länsipuolelle. Jordan virran länsipuolella oli se luvattu maa, minkä Jumala oli luvannut Israelin kansalle. Niin siinä vaiheessa siellä kahdelle suvulle tuli bisnekset mieleen. Siellä luvun alussa sanotaan, että ruubenilaisilla ja kaadilaisilla oli paljon karjaa, suunnattomat määrät. He katselivat Jeesirin maata ja Gileadin maata ja huomasivat, että seutu oli sopivaa karjalle. Sitten kaadilaiset ja ruubenilaiset tulivat puhumaan Moosekselle ja pappi Eleasarille seurakunnan päämiehelle. He sanoivat, Atarot, Dibon, Jeeser, Nimra, Hesbon, Elale, Sebam, Nebo ja Beon. Tämä maa, jonka sotajoukot Herra löi Israelin seurakunnan edessä, on karjalle sopivaa maata ja sinun palvelijoillasi on karjaa. Ja he sanoivat vielä,
Jos olet meille suosiollinen, niin annettakoon tämä maa palvelijoittesi omaisuudeksi. Älä vie meitä Jordanin yli. Mutta Mooses vastasi kahdilaisille ja ruubenilaisille, jäisittekö te tänne, kun teidän veljenne lähtevät sotaan? Miksi viette israelilaisilta halun mennä siihen maahan, jonka Herra on teille antanut? Tänä päivänä tuntuu olevan sellainen sammutusryhmä käynnissä, joka haluaa viedä halun ihmeisiin ja tunnustekoihin ja Jumalan pyhän hengen voiman vaikutusten toteamiseen ja näkemiseen ja manifestaatioihin. Sillä on niin paljon niitä, jotka heti jos joku puhuu jostakin parantumisesta, siinä on aina jotain väärää. Mutta Jumala on nimenomaan antanut meille karismaattisen seurakunnan. Se kuuluu niin kuin normaali seurakuntaelämään, että kaikenlaisia Jumalan ihmeitä tapahtuu seurakuntaelämässä. Ja päinvastoin sitten monessa seurakunnassa, jos jotain pientä ripsahtaa, niin sitten ihmetellään, että miten tämä nyt oli mahdollista, kun se pitäisi olla normaalia seurakuntaelämää. Tämä Uuden liiton seurakunta on karismaattinen seurakunta, joka lähti helluntaina liikkeelle, ja sen tähden meidän pitää janota niitä karismaattisia ilmiöitä myös, että ne toteutuisivat ja ne antaisi meille viisautta ja kykyä olla Uuden liiton palvelijoita, palvella Herraa pyhässä hengessä, eikä suinkaan omien ajatusten ja sen oman tason mukaisesti, niin kuin, kun ajatellaan, että mihinkä minä pystyn. Jos minä en pysty kuin tälle tasolle, niin Jumala henki nostaa meitä kyllä huomattavasti korkeammalle tasolle. Sitten Mooses sanoo, että ja nyt te syntisten sikiöt olette nousseet isienne tilalle lisätäksenne yhä Herran vihaa Israelia kohtaan, jakessa 14. Eli Mooses oli kauhuissaan siitä, että nyt osa porukasta ei halua mennä luvattuun maahan. Kun edellisen kerran, kun he kieltäytyivät, niin he joutuivat olemaan 40 vuotta erämaassa. Ajattelikohan se Mooses, että onkohan seuraavatkin 40 vuotta vielä siellä erämaassa. Mutta joka tapauksessa hän kauhistui ajatusta, kun hän itse ei päässyt luvattuun maahan, vaikka vaan hän janosi niin sinne päästä. Hän sai vain kaukaa sitä katsella. Tämän päivän meidän luvattu maamme on se, että me uskomme niihin 32 000 ja vähän yli Jumalan lupaukseen ja tartumme niistä kiinni. Niistä, minä sanoin, että niistä kun puolet enistä opettelet ulkoa, mitkä lupaukset siellä on Raamatussa annettu, että ne alkaa elää sinussa, niin sinä voit elää sellaista voittoisaa Kristuselämää, vaikka olisit minkälainen ihminen, nuori tai vanha, heikkouskovainen tai vahva uskovainen, niin Herra, pyhä henki on kaikissa sama, halleluja. Minä toivotan teille siunausta ja pyhän hengen voimaa kaikissa näissä. Toivottavasti tämä niin kuin antoi jonkunlaisen kuvan siitä, miten Jumalan pyhä henki ei ole missään vaiheessa ollut piilossa, vaan se on toiminut koko tämän aikakautemme läpi aivan sieltä alkulehdiltä tähän päivään asti. Ja Jumalan hengen toiminta muuten vahvistuu entisestään lopun aikana. Entistä suurempia ihmeitä saadaan kokea nähdä. Jeesuksen nimessä, olkaa siunattu.